Joo, nyt oli ajatuksen laittaa tää kääntymään, tää meidän kääntyvä paneelirivistö tuossa noin, mikä on ollut jo pitemmän aikaa, niin monenlaista prototyyppiä siinä on ollut, mutta kokeillaanhan nyt saada semmonen viimeinkin, että se niinku toimisi ihan niinku oikeesti. Ettei sitä tarvitsisi aina niinku protoilla. Se on nyt tosiaan vaijereilla tossa kiinni ja talven yli oli, että se ei kääntynyt mihinkään. Eikä siinä nyt talvella ole hirveästi hyötyäkään. Aurinko nousee tuolta suunnasta ja se laskee tuonne suuntaan, niin saisi kerättyä vähän enemmän aurinkoenergiaa tällä systeemillä. Nuo sen verran vanhat paneelit, että nuo on aika tarkkoja siitä, että mihin päin ne osoittaa. Että se pitää aika tarkkaan näyttää oikeaan suuntaan, että sen antaa täydet tehot. Nuo paneelit jostain syystä. Joo, talveksi pisti tälleen vaijereilta tän jumitan koko systeemi tähän näin, ettei karkaa, kun tässä on ollut vähän kaiken näköistä viritelmää, niin tohon tehdään nyt semmonen tanko menemään tuosta, niin tuonne kierretanko siis se moottori sit tuohon laitetaan ja se kääntämään tätä koko kuuepaneelisettiä. Se on aiemminkin tossa kääntynyt, mutta niissä on tullut aina vähän ongelmia, niin nyt minulla pitäisi olla semmonen systeemi tuossa. Pitäisi kestää talvekin yli ihan sillä, ettei tarvitse laittaa noita vaijereita kiinni. Joo, tuo Isukki ei hirveästi tykkää noista ruosteisista metallijutuista, niin tuo tommonen porakaivoputken tukipilari löytyi tämmöstä kierrätysmateriaalia onneksi. Tommonen putkihan maksaa ihan hitaukseen, niin onneksi semmonen löytyy vähän niin sanotusti omasta takaa. Nämä laakerit taas voi olla vähän pienemmätkin, mutta onpahan nyt ainakin kunnolliset. Pitäisi kestää. Joo, täällä on näitä vanhoja patentteja, mutta tässä oli aktuaattori aiemmin tässä kiinni, mikä käänti tätä systeemiä. Sekin toimii aikansa, mutta nämä on ollut vähän leluja tähän asti nämä kaikki kääntäjäsysteemit. Tääkin on itse asiassa nyt kyllä ihan jumissa, tää ei liiku mihinkään. Tässä on eräskin prototyyppi nyt testattu, että nyt kova usko olisi, että nyt tulee ihan niinku kunnollinen. Tää on nyt tämmönen sähköisen pyörätuolin kulmavaiheet. Tästä oli ajatus nyt tehdä tuo kääntö tohon. Alkuperäinen ajatus oli, että näillä 4 paneelilla niin olisi kääntänyt tuo vähän niinku toi, mitä tää NASA kehitti aikanaan tuohon aurinkopaneelikääntäjä, että siinä niinku tappelee nuo paneelit keskenään, että se antaa sen mukaan niin moottorille virtaa, että mihin suuntaan sen pitää kääntyä, että kummat saa enemmän aurinkoa, niin se menee sitten sinne päin. Mutta tässä tuli semmonen ongelma, että tässä on tämmönen moottori, että tää ei oikein nyt käänny tuolla pelkällä paneelisysteemillä. Et paneeleille ehkä voi tehdä sen ohjauksen nyt siihen, mutta en tiedä kyllä vielä ihan tarkalleen ottaen miten minä sen teen. Mut joo, tää tarvii sen verran ampeereita tääkin moottori. Tää ei oo tän kulmavaihteen alkuperäinen, se oli tämmönen aika raju moottori mikä tässä oli. Laitoin tommosen pienemmän ihan siinä toivossa, että jos se olisi pyörinyt noilla 2 paneelilla. Mut vähän heikolta tuo näyttää, niin pitää nyt keksiä joku muu ohjaussysteemi. Tää pitäisi nyt laittaa kiinni sinne seuraavaksi. Pitää tehdä tää nyt yhdellä pultilla, niin laitetaan siihen vähän järeempi. Tämmönen 6 millinen on vähän tähän tarkoitukseen heikko. Alkuun menisin laittaa näillä 3 ton kiinni tuosta, mutta ei se käänny sitten enää mihinkään siinä. Ei oikein ole hyvä. Mahtuisikohan tämmönen aika raju pultti olettu välissä? Kokeillaan. Kaikki paraterät on ihan hitoitus kyllä.
Ei tää tollekaan. Jos 6 terää riittäisi sitten. Tää ei oo niin kuuma. No niin, nyt on kyllä sen verran lämpimä varmaan poraterä ja jep, palikkaat. Tää antaa jäähtyä. No niin, ja tähän piti käydä hakemassa. Kauppareissulla unohtu pultti. Tää on kuitenkin vähän huono tää pyörätanko, että pitää siihen iloisesti käydä hakemaan pultti varmasti. Kestää paremmin kiinni. Joo, laitetaan tuo moottori nyt paikalle. Mitenpä me tätä meinaa oikein laittaa? Nyt se liikkuu tuollain siinä. Muistaakseni tää nyt riitti sit tähän. Sitten siihen pitäisi hitsata tuo kierretangon laippa kiinni tuohon, niin voi laittaa kierretanko paikalle ja ottaa nämä vaijerit pois. Joo, tehdään vahvikkeet tai vähän, että niin se ei ole ihan peltilevy tuossa pelkästään. Tämmösiä 4. Joo, se on hyvä. Yksi vielä. Sitten hitsataan se kiinni. No. Pitää kuule nyt vähän korjata koneetta. Aina menee tänne väliin. No, seuraava. Ja melkein hitsaamisen ottaa aina toisenlaiset lasit. Näähän mä joka suuntaan aina. Varsinkin täällä maskella. Joo, eiköhän se kestä. On se vähän näköinen. Pitäis hommata tuota hiilidioksidia tähän hitsaushommaan, niin sais vähän mukavemmin, että jos tämmöistä räiskimistä aina. No, eihän se nyt nätti oo, mutta eiköhän se toimi. Sitten jos tää vielä käy tänne, niin no niin tonne piti laittaa jotkut pultit. Siis mutterit. Katsotaanhan meneeköhän liian isoiksi. Joo, ei se ota kierteille paljon mitään sinne. Pitäisi sitten pitemmät pultit, jos meinaa nää laittaa. No, kokeillaanhan näillä.
Noin. Tätäkin on tullut pyöriteltyä erääkin kerran. Ehkä nytkin olisi kannattanut laittaa moottorilla pyörimään. Nämä johotkin pitäisi saada vähän siistimmiksi nyt tänne. Aika törkeän näköisestä roikkumasta tässä. No niin, sit ne pitäisi kiristellä vielä. Vähän huonossa kohtaa reijät ottaa no kulmarauva pystymetallit kiinni. No, eikä sitä nyt voi kokeilla. Joo, aloitetaan vaikka löysäämään näitä ja katsotaan, että kestääkö tää vielä. Näyttää yhdellä kädellä onnistuu. No, se on löysällä. Ei muuta kuin virtaset tähän testiin tällä kiinni ja voltit pois, laitetaan amperlot täysillä. Mites meille käy? Pikkasen liikaa ottaa ampereita hitto. Se kun toimisi tuolla pienimmillä ampereilla, niin saisi tuolla tällä tän toimimaan, mutta ei tää nyt ei. Tuossa ei riitä amperit tuo moottorille. Käännetään toisin päin virta. Melkein 4 amperia ottaa, ei tuo oikein. Pidä tuo toimii nyt, mutta ottaa aika kovat virrat. No, mutta se kääntyy nyt kuitenkin. Niin. Käännetään vielä tuonne toiseen laitaan ja katsotaan, että tuleeko siinä joku probleema. Toistaiseksi näyttää nyt ihan hyvälle. Vähän noita kiinnityspisteitä pitää nyt parantaa, että aika paljon tuo heivailee tuossa. Toisaalta haittaako tuo mitään? Katsotaanhan vielä, että riittääkö tuo meihin kallistus tuohon. Riittääkö tää kallistus nyt tuolta? Niin kyllä nyt vähän vaikuttaisi siltä. Täällä mikään ei ota kiinni ainakaan. Ja. Joo, rajakytkimet tohon pitää ainakin sit tehdä seuraavaksi. Se ei pääse menee yli tietyn
Kohta se on melkein nurmikos kiinni, ei me tätä enempää käännetä. Ottaa pulttiin ihan just kiinni. Joo, kyllä se nyt tosta luulisi ottava ilta-aurinkoakin, jos semmonen nyt sattuisi paistamaan. Kamerasta vähän huonosti näkyy tää kulma. Se on nimittäin ihan kuitenkin reilusti nyt kallellaan tuonne päin, niin kuin, mistä ilta-aurinko paistaa. Länteen päin siis. Joo, kyllä me tää saadaan tästä toimimaan. Vähän maalaushommia ja katsotaan vielä tuolta toisesta suunnasta. Käännetään nää toisinpäin ja laitetaan se nyt tässä vaiheessa vielä näyttämään etelään, kun rajakytkimit pitää tuohon nyt seuraavaksi tehdä ja se ohjaussysteemi joku, että mikä sitä. Minä nyt vähän halusin, ettei siinä olisi mitään kellokytkintää, että se oikeasti niin lukisi aurinkoa. Pitää nyt miettiä, että miten ton saisi tehtyä noista aurinkopaneeleista pikkasista niin sen ohjauksen tuohon. Tai sitten pitää etsiä vähän toisenlainen moottori tuohon, mikä pyörittää tuota kulmavaihetta, mutta katsotaan nyt. Tuo kierretankokaan ei ole ihan suora, sekin voi kyllä heilumasta tehdä, mutta ei pitää nyt näin kovaa pyöri kyllä missään vaiheessa tuo moottori. Joo, eikä se nyt ole hyvä asennus. Tuonne päätyy pitäisi tehdä sellainen joku, meillä on tulossa semmonen asentotunnisti, jos tuohon laitettaisiin espi tähänkin kiinni ja näkisi vähän, että missä asennus, missä kulmassa tää on, niin suoraan tuosta Home Assistantista, niin se olisi ihan kova juttu sinällään. Ja sinällään siitäkin sen ohjauksen saisi tehdä tehtyä, mutta edelleen vähän niin kuin kiinnostaisi tätä vanhaa systeemiä käyttää tässä. Musta oli aika hyvä. Tää olisi semmonen kunnon off-grid-systeemi, että tää ei tarvitse mitään muuta virtaa, mutta se ei nyt taida onnistua ainakaan tällä moottorilla. Joo, tää oli nyt tällainen idea, että saatiin tuo moottori nyt toimimaan tässä kääntäjässä. Et seuraava kerran rakennetaan siihen sit järkevä ohjaus, että saadaan se oikeasti niinku kääntymäänkin ton auringon mukana. Mutta nyt meillä on kuitenkin se, että se kestää tuossa paikallaan ton moottorin varassa ja pohjatyöt on vähän niinku valmiina. Et ei muuta kuin jatketaan seuraavassa kääntäjän jaksossa, niin pistä peukkuun jos tykkäsit ja kanavatilauksessa, jos tämmönen säheltäminen kiinnostaa. Morjens!